Saana Koljunen, nyt on matka sitten Pieksämäelle ja siellä on tuttu valmentaja Satu Natunen. Minkälainen valmentaja Satu on? No siitä on kyllä aikaa, mitä Satu on mua valmentanut. Et se, olisin silloin mua, kun olin Pihtiputaalle ensimmäistä vuotta, tavallaan pelasin liikaa. Mutta mitä mä tiedän, niin hyvä valmentaja oli myös silloin, kun mua valmensi ja nyt on varmasti kehittynyt entisestään. Ja hyvä analyyttinen valmentaja vaatii paljon, mutta osaa olla myös hyvin varrenta pelaajien kanssa. No osaatko käyttää tietoja jotenkin hyväksi Sadun osalta? Ei, en osaa. Että eiköhän se keskitytä lähinnä pelaajiin, et ei niinkään siihen, mitä Satu sieltä penkin päästä tekee. Entä sitten pitkä matka, niin millä tavalla se näkyy pelaajissa? Toivottavasti ei millään tavalla. Että kaikki varmaan vetää se, että kun kompressiosukat jalkaan, kun on muotia tänä päivänä ja vähän rentoutuu siinä bussimatkaan, nostaa jalkoja ylöspäin, niin siinä se